Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään laukka numerolle 6 Petit Fuse C, kärkeen kiihdyttää 7 Black Puma. 2 Saka Khan tulee toisella radalla. Sisällä on 1 Light Gon ja rinnalla on 4 Line Sophie. 4 rataa kohti kärkeä 13 Kristi Nurdia. 13 Kristi Nurdia tulee ensimmäisessä kaarteessa vauhdilla kohti kärkeä. Sisällä vastaa vielä 7 Black Pumaa. Kristi Nurdia jatkaa ja siirtyy nyt johtoon. 2 Saka Khan toisella ilman vetoapua. Sitten 1 Light Gon ja rinnalla on 4 Line Sophie. Puolikas täyttyy, 13 Kristi Nurdia johtaa. Mennään 22-5. Takaisin lopussa on 2,5 kierrosta maaliin. Siellä tulee nyt kolmatta 3 Kaius Polaris. 13 Kristi Nurdia johtaa, 2 Saka Khan toisella. 3 Kaius Polaris siirtyy nyt kärkeen. Sisällä kolmantena 7 Black Puma, sen perässä on 1 Light Gonia. Sitten 4 Line Sophie. Parissa 9 Fleurboy, 8 Jolly Victor. Kierros on täyttymässä ja 3 Kaius Polaris johtaa. Takanaan Kristi Nurdia, toisella Saka Khan, kierros 21-0. 2 kierrosta maaliin, 3 Kaius Polaris johtaa. Takanaan 13 Kristi Nurdia, 2 Saka Khan toisella. Sisällä kolmantena 7 Black Puma, sen rinnalla 4 Line Sophie. Sitten 1 Light Gonia, jonka ulkopuolella on 8 Jolly Victor. Sisällä viidentenä tulee 9 Fleur Boy. Sen rinnalla ravaa 12 Lovisa Bell. Sitten sisällä 5 Jeff Laukko, rinnallaan 10 Troteis, jonka takana on 14 Vodessa. Runsaat 1500 maaliin, 3 Kaius Polaris johtaa, puolittain rinnalla 2 Saka Khan, 13 Kristi Nurdia on johtavan takana, 4 Line Sophie toisessa ulkona, sisällä kolmantena 7 Black Puma, sitten 8 Jolly Victor, 1 Light Gonia, sisällä viidentenä 9 Fleur Boys, rinnalla 12 Lovisa Bell, sitten 5 Jeff Laukko, rinnalla on 10 Trotteis, 14 Vodessa, 15 Pedantic toisella seuraavina. Pari nosta kolmannelle 10 Trot Ace, sen perään 14 Vodessa. Toinen kierros täyttymässä, Kaius Polaris johtaa ja toinen kierros mennään aikaan 21-5. 8 Jolly Victor tulee nyt kolmatta, sen perässä on 12 Lovisa Bell. Kolmannella myös 10 Trot Ace, laukka numerolle 14 Vodessa. Kaarteessa on 8,5 maaliin, kärjessä on 3 Kaius Polaris, takana on 13 Kristi Nurdia, 2 Saka Khan toisella, kolmannella 8 Jolly Victor, sisällä kolmantena 7 Black Puma, rinnalla on 4 Line Sophie, sitten 1 Light Gon, joka on noussut toiselle, se rinnalla 12 Lovisa Bell, 10 Troteis tulee siellä nyt jo neljättä, ja takaa kirii vielä 15 Pedanti. Kaius Polaris johtaa, rinnallaan 8 Jolly Victor, joka vaatii vauhtia ja on siirtymässä kärkeen. Sisällä vastaa kuitenkin 3 Kaius Polaris. 13 Kristi Nurdia tulee kolmantena. Sisältä tulee nyt 5 Jeff Laukko ja aivan ulkoa tulee vielä 15 Pedantti. 300 maaliin Jolly Victor laukkaa, Kaius Polaris johtaa. Jeff Laukko on nyt johtavan kannassa. 13 Kristi Nurdia tulee toista. 15 Pedantti neljättä ja 37 Black Puma. Kaius Polaris, Jeff Laukko, Kristi Nurdia ja Pedantic tulee ulkoa mukaan kamppailuun. Kaius Polaris, Pedantic tulee johtavan rinnalle voittokamppailuun. Ulkoa nyt vielä 9 Fleur Boy. Maalissa 15 Pedantic. Valmentaja Hannu Mäkelä, onnittelut Pedantic. Voittoaika 19.4, 3140 metriä. Hannu Rantavaara nappasi Pedantikin rattailla kolmannen 6-5 kohteen
voiton. Katsotaan seisooko tämä hevonen tässä sen aikaa, että saadaan kommentit Hannulta. No niin, laitetaan kuski kyytiin ja otetaan Hannu Rantavaara tenttiin. Hannu meni 16 lähtöä ennen kuin Pedantic nappasi kauden avausvoittonsa Lahdessa. Ja korjaan täällä Vermossa. Alkaako näitä nyt tulla sitten liukuhihnalta? Toivottavasti. Hevonen on ollut pitkään kuitenkin kunnossa vai kuinka? Kyllä joo. Keskikesällä se olisi pitänyt jättää laitumalla vaan. Se on ihan turhaa ajaa silloin. Syksyllä on hyvä. Miksi kesällä oli ongelmia? Ne meni sen verran lujaa, että ole riitä kapasiteetti siihen. Tänään teillä oli 40 metriä takamatkaa, mutta rajojen puolesta sarjahan istui melko mukavasti. Millä mielin lähdit tänään ajamaan kilpaa? Kyllä mä lähdin aika varmaan mieleen, että kolmen parhaan joukkoon mä ootin ihan salesta. Sitten juoksupaikaksi muodostui minun nähdäkseni kuudes ulkona. Miltä tuntui, sanotaanko, kun kierros oli matkaa maaliin? Ei siinä mitään tarvitse vielä hätäillä sillä vaiheessa. Lopun jouduit ajaan tosi ulkona. Olitko huolestunut? Kyllä mä vähän kun se painoi ja lopussa se painoikin niin, että Norrilan jaloille meni, että se meni yksi ohjaiseksi ihan kokonaan. Että vähän mä varmaan väsin jo. Eli voitto varmistui vasta missä? Kyllä se maalissa oli. Näin. Entä sitten Hannu Rantavaara itse, missä nykyään vaikutat ja millä tavoin? Mä oon Orimattilassa asuja, ajelen vaan noita hevosia. En vakituisissa töissä ollenkaan. Näin kertoo meille kolmannen 6-5 kohteen teräsmiesliigan ykkösvalikko Hannu Rantavaaran ojastama Pedantic oli voittaja. Vielä kerran onnittelut. Kiitos. Haluatko he vähän aikaa hevosia?